No niin, huomenta vaan kaikille ja uudestaan ja aamua vaan, tässä juodaan kahvia ja sitten mä katselin tuossa videoa justiin ja tai video kesken ja mä oon yrittänyt katsoa, että mistä saisin tähän kolmijalkaan tämän vaihdettua tämän yläosan, missä on toi kuva, niin tämän yläosan vaihdettua tähän kolmijalkaan, tämän yläosan, mikä lähtee tästä, kyllä irti, tämä yläosa, kun se lähtee tästä, jos te voitte siitä katsella, katselkaa nyt siitä hetken, kun mä en nyt tiedä, miten tää kuvaa tän homman. Mistä se nyt tuikkavi, mistä se kadittaa nyt, piru? Se kadittaa tosta toi, joo, noin. Sitten ruuvataan toi, niin tää pitäis lähteä ihan tästä, kun tää ruuvaa. Tän kyllä pitäis lähteä tästä irti, kun tää ruuvaa. Mä en oo varma lähteeksi tästä, tää pitäis lähteä kyllä irti, vitto. Tän kyllä pitäis, tai sitten tää ei lähde tästä irti. Tätä mä just tarkoitan, tää ei sitten, tai sit se ei lähde tosta irti tämä osa. Ei sitten taida lähteä tästä kolmijalasta. Ei se taida millään lähteä irti tästä. Joo, ei tää taida lähteä irti tästä kolmijalasta. Joo, ei tää varmaan lähde irti tästä kolmijalasta. Niin tähän mä oisin kattonut sitä uutta sitä systeemiä. Tätä mä tarkoitan, että jos tää olisi lähtenyt irti tästä, mä en tiedä lähteekö tää irti tästä edes. Tämä systeemi tästä, tämä näin. Onko se tarkoitettu, että se lähtee irti tuosta kolmijalasta irti? Onko sen tarkoitettu lähteä irti tästä? Tämä näin! Ei se taida lähteä! Niin sitä mä tarkoitan. Tätä minä tarkoitin, että lähteekö tämä irti tästä, tämä osuus, kun tää on rikki. Niin tätä mä ajattelin vaihtaa. Mutta kun mä olin kattonut videon, missä se neuvoo siitä, että miten voi kolmijalkaa vaihtaa tommosen systeemin siihen. Sitä mä oon kattonut, lähteekö se tosta irti, mutta mä en tiedä lähteekö toi irti tosta. Niin sitä minä olen katsomassa, että sais vaihdettua. Se oli se tarkoitus, että jos se lähtee irti siitä. Mutta mä en tiedä saako sitä kolmijalkaa irti ja sellaista. Mutta joo, semmoista. Ei muuta kuin oikein mukavaa aamua. Aamujatkoa vielä kaikille ja katsotaan nyt mitä tässä tapahtuu ja Kyllä tässä jossakin vaiheessa sitten tätäkin pelaillaan, mutta ei vielä, kun tässä on niin pelit kesken. Tääkin on kesken, tää pitäisi pelata kesken, loppuun toi. Sitten tää olisi kesken, pitäisi pelata loppuun. Mutta ensiksi pitäisi pelata loppuun tämä. Ja sitten sit mä olin saanut sähköpostiin. Sitten mä sain sähköpostiin viestiä tästä. Mä löysin sähköpostista viestiä tästä Lego tästä näin, tästä Lego Harry Potterista, että siinä Lego Harry Potterissa on jotain tekijän oikeus suojattua juttuja, niin sen takia se on poistettu, kun siinä on tekijän oikeuksilla varustettua sisältöä, niin se on poistettu sen takia YouTubesta. Noi kaikki Lego Harry Potteri pelailut. Niin mä en tiedä, tuuks mä pelaamaan sitä enää tuolla, tulenko pelaamaan livessä enää Lego Harry Potteria. Vai näin. Niin toi Mirage pitäisi pelata läpi, niin sitten vois. Niin ja sitten mä oon nähnyt tosta noita pieniä lyhyitä videopätkiä. Tästä. Nähdään nyt pieniä lyhyitä videopätkiä, kuinka onks noi zombit vai mitkä noi örkit tulee, ja sit se laittaa, kun ne örkit tulee niin kauheasti, niin laittaa pommeja niille ja kaikkea muuta siinä oli semmoista pientä, niin tämmöstä. Mut joo, se oli se mun tarkoitus, että jos tohon kolmijalkaan pystyis vaihtamaan sen systeemin, niin se olisi hyvä. Enkä mä en mitään muuta uutta kolmijalkaa ole koko uutta kolmijalkaa en ole ostamassa, vaan jos tän voisi hyödyntää uudella tai toisella tämmöisellä. Mikä tää nyt on, kun tästä on toi ruppikin hajalla ja tää on muutenkin vähän niinku on semmonen, että jos on vois vaihtaa, niin sit se olisi ihan jees.
Mut joo, semmoista. Mut ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsotaan, minkälainen päivä tästä saadaan aikaiseksi tästä. Tästä sitten, mulla on täällä niinku hurjasti, kun mä katsoin, tässä on yksi video. Sitten hetkinen. Tommatan pois. Sitten täällä on yksi video, 14 minuuttia. Eli 14. Sitten mä lisään siihen videon 18:39. Sitten mä laitan siihen vielä lisään videon, eli katsotaan nyt, mitä siellä. Noni, nyt. Eli sit mä lisään siihen 18:33, niin 50,86 minuuttia pitäisi, olisi videoita katsomatta. Ajatelkaa, 50,86 videoa katselematta yhteensä. Kolme videoa pitäisi katsoa, plus sitten, tähän pitäisi plussata vielä toi video, joka kestää 16, eli se kestää, mä lasken, eli joka kestää ton 16,14 minuuttia, mä oon kattonut sitä 10, niin siihen 10, mä laitan siihen nyt 10, 11, 12, 13, 14, 15. No antaa siihen ainakin 6 minuuttia. Laitanko mä nyt tohon, että jos mä oon kattonut jo 10 minuuttia, niin tosta vähän ei ole 6 minuuttia. Plus joku 6 minuuttia. Mä laitan siihen 6 tohon, niin 56,86 on yhteensä katsottavaa. Melkein tunti katsottavaa olisi tässä vielä. Mutta ei sitä sen enempää, niin nyt tällaista näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.